Tänään meillä on teema luonto ja ympäristö ja nyt on osallistujat on menossa kielitestiin, niin siksi me vähän vaihdettiin strategiaa ja harjoitellaan kielitestiä varten tänään. Mutta samasta teemasta kuin mä lupasin, eli meillä on luonto ja ympäristö teema ja me otetaan nyt ainakin Osamalla on Ykänkö vai Ykinkö kirja, niin jos sä haluat katsoa samaan aikaan kirjasta, tämä on sivu 56 alkaa tämä, tai 55 noin alkaa nämä tehtävät. Ja ehkä mä voin aloittaa sillä kysymyksellä, että vähän tässä on tällaisia lämmittelykysymyksiä, että esimerkiksi tiedättekö te, kuinka paljon Suomen pinta-alasta on metsää? En. Tietääks Veera tai jos Gwendoline voi... 80%. No se on aika lähellä, se on vähän vähemmän, ei ihan niin paljon, mutta 70%. Joo, se taisi olla... En tiedä, joo, mutta tiedän, että se on iso osa Suomessa on metsä. Mä voin tarkistaa. Mä muistasin, että 72%. Mutta tarkistetaan, että... Ei kun 75%. Joo, eli Veera, sä olit aika lähellä oikeaa. Melkein 80%, mutta 75% on tällä hetkellä metsää. Yeah. Tiedättekö te, mikä on suo? Kyllä, suo niin kun, se on niin kun, englannin kielillä se on niin kun mod. Mm. Eli se on maa ja vettä sekoitettu. Joo, joo. Maata ja vettä sekaisin, se on ihan hyvä selitys. Sellainen maa tai maasto, jossa on paljon vettä. Eli se voi olla, jos sä kävelet siellä, niin sun jalka menee sinne veden sisään. Se on... Kyllä. Suomessa on aika paljon suota ja siellä on myös aika paljon marjoja, voi olla erilaisia marjoja. No Osama, mitä sä ajattelet, miksi ihmiset liikkuu syksyllä aika usein metsässä paljon? Miksi liikkuu syksyllä aika paljon? Mitä ne tekee? Marjoja? Joo. Mikä se oli? Poimia marjoja? Joo, joo. Mä tein sen myös. Ootko kerännyt? Mustikoita, joo. 9 kiloa 3 tuntia. Mä olin sama kuin kone. Joo, 9 kiloa? Oho. Mihin sä laitoit ne? Mulla oli yksi kone mukaan. Ja mä poimin sen nopeasti, koska mulla melkein oli kilpailu mun kaverin kanssa. Kuka poimia, ne on niin mä. Oho, joo, aika paljon. Mutta onko sulla iso pakastin vai myitkö sen? Mulla oli 2 isoa pakastia. Okei, no niin, sitten terveellinen talvi ja halpaa, on, koska oli, jos sä kaupasta ostat, niin mustikat on aika kalliita. Kallista, joo. Ja. Joo. Ne poimii metsässä marjoja, mutta mitä muuta ne poimii metsästä? Sieniä. Mm. Kyllä. Tykkäätkö sienistä? On. Joo. Niitä tänä vuonna taisi olla aika paljon. No Veera, täällä on kysymys, mikä on villieläimen ja kesyn eläimen ero? Tiedätkö? Uuden villieläimen on eläimen,
eläimet, jotka asuvat ihmisen lähellä. Tai kaukana. Villieläin asuu kaukana. Mutta toi kesy asuu lähellä. Eli kesy on sellainen, joka ehkä syö sinun kädestä. Kesy. Niin. Se voi olla myös vapaa eläin, mutta se ei pelkää ihmistä, joka tulee ihmisen lähelle. Se on kissa, joo. Joo, ne on oikeastaan kotieläin. On esimerkiksi kissa, koira ja niitä voi olla muitakin. Ja ne on kaikki kesyjä. Ne on kesyjä eläimiä. Ne eivät pelkää ihmistä. Villi on vapaa. Karhu. Ehkä kaikki petoeläimet, susi. Susi, joo. Niin, ne on. Jänis. Joo, ne on elävät vapaana metsässä. Joo. No täällä otetaan vielä joku. No toi ehkä, en tiedä onko tärkeetä tavalliset puut, mutta ehkä toi kysymys, että jos kyykäärme puree metsässä, niin mitä täytyy tehdä? Haluatko, pystytkö Gwendoline vastaan? Se voi olla, että siellä on remontti niin, että hän ei pysty vastaamaan. Vai pystytkö? Anteeksi, mä en kuullut hyvin, tämä on paljon ääniä. Joo, tiedätkö, mitä täytyy tehdä, jos kyykäärme puree? En, mutta muistan, että kotona, eli kotimaassa, me joutuin suoraan terveyskeskuksella, siellä on joku lääke, joka antaa, mutta tämä Suomessa en tiedä, joo, miten se on. Joo, sä voit mennä, se on ihan hyvä mennä terveyskeskukseen ja tarkistaa, että kävikö pahasti, mutta ensiapu voisi olla sellainen apteekista, saa, sen nimi on kyypakkaus. En tiedä mitä se sisältää, se on sellainen antilääke, antimedisin, sellainen, että jos kyy puree ja sitten sä heti otat kyytabletit, niin se ei ole niin paha. Se on, auttaa, mutta kyllä mä itse menisin lääkäriin, koska siihen ei ehkä kuole, mutta voi olla kipeä pitkän aikaa. Niin. En ikinä täällä Suomessa nähnyt se käärme. Onko se paljon Suomessa? Joo, kyllä niitä, se vähän riippuu paikasta, mutta jos sä olet kaupungissa, niin aika harvoin niitä näkee. Joo. Mutta esimerkiksi meren rannalla tai mulla on mökki sulkavalla, niin yksi mies just kertoi, että kesällä kyy puri häntä ja hän meni nopeasti terveyskeskukseen. Että kyllä se on mahdollista, että sä törmäät käärmeisiin, mutta ei joka paikassa. Joo. Ja tiedätkö, mikä eläin on muurahainen? Muurahainen. Just se. Tiedättekö, Osama, Veera? Muurahainen. Antti. Mutta se on, se on niin, kesällä on, joo. Joo, se on semmoinen. Täällä tulee. Joo, on teinen. Mä piirrän tää. Joo, se on semmoinen hyönteinen, joka ei tää kyllä nyt näytä muurahaiselta ollenkaan, mutta pieni musta eläin, joka tekee paljon työtä koko ajan. Se kantaa isoja tavaroita maassa. Se on. Jos on paljon muurahaisia, niin ei ole käärmeitä, koska muurahainen tappaa niitä kyykäärmeitä. Ja Suomessa on tosi paljon muurahaisia.
mun on varmaan pakko näyttää, jos ette tiedä, mikä toi muurahainen on. Erakissa. Tämä. Onko tuttu? On, on. Joo. Onko Irakissa myös? On, on. Joo, tuolla Jussalla on, koska meillä on kuuma siellä ja Jussalla on joku sokereita lattialla sitten kaikki muorahait, että no niin, mennään ruokaa. Joo, tämä on kyykäärmeen tai käärmeen vihollinen. Niitä on iso ryhmä ja ne tappavat kyykäärmeen. Mm. Jos on muurahaisia, ei normaalisti ole käärmeitä. Suomessa on kaksi käärmettä. Tämä on kyy, jos siellä on tämä sahalaita. Niin... Se on myrsky. Se on myrkky, joo. No. Se on myrkkykäärme, kyllä. Ei ole niin kvendalinen kotimaassa ja varmaan teidän kaikkien kotimaassa voi olla. En tiedä, Veera ehkä on vähän sama tilanne kuin Suomessa, mutta meillä on onneksi vähän myrkkykäärmeitä, mutta... Eikä ole supervaarallisia. Joo, no sitten vielä, milloin voit nähdä revontulet? Milloin voit nähdä revontulet? Oletko, Osama, nähnyt revontulia? Revontulet. Revontulet voi pohjoista, joo, Lapland. Niin, okei, tiedät. Mitä joo. Ne on? Joo. Revontulet. Jumalus. Joo. Se on sitä sellaista aurinkosähköä. Mikä oli paikka, jos se näkyy hyvin revontulet? Pohja se oli nimi. Niin, ei ole Lapland. Mikä se oli nimi? Joku ihmisiä, että mennä tukka mennä siellä. Mutta se on kallista hotellia. No, melkein kaikissa hyvin pohjoisilla alueilla, kaikilla arktisilla. Famous place, mä unohdin sen. Joo, siis suosittu paikka. Nee. Mutta mä en tiedä, mitä sä tarkoitat, koska... And the north, niin kuin, not Lapland, but the other place people like to go there. Joo, kyllä mä ymmärsin, mitä sä sanoit, mutta en tiedä mitä paikkaa sä tarkoitat, mutta... Lapissa ja Islannissa. Islanti on, siellä on tosi hienot. Kaikissa arktisissa paikoissa on hienot, mutta joskus myös Etelä-Suomessa, mutta ei niin usein. Mutta pohjoisessa. Sanotaan ehkä näin, että pohjoisella. Jos keksit, mitä sä tarkoitat, niin kerran. Mä kirjoitan tuohon pohjoisella pallon puoliskolla. No Veeralle, mitä sä ajattelet, että mikä on ruska ja mikä on kaamos? Tiedätkö, tämä ihan viimeinen kysymys, ruska. Ruska on kuuta syksyä. Joo. Aina syksyä. Joo. Se on venäjäksi kultainen syksy. Suomeksi kultainen syksy me ei ehkä sanota sillä tavalla, mutta se on ehkä semmoinen, niin kuin puhutaan syksyn väreistä väreistä. Puhutaan ruskasta, joo. Mutta mä voin kirjoittaa tähän kultainen syksy, eli siellä on paljon erilaisia värejä, on ruska aika. Ja sitten kaamos. Kaamos, se on pitkä yö. Kyllä. Kuusi. Joo, kuusi kuukautta. Noin. Kyllä, joo. Ja se on tosi pitkä yö Lapissa. Tällä hetkellä on ihan, ei aurinko oikeastaan nouse paljon. Ja Lapin ihmiset sanovat, että kesällä on vaikea nukkua, koska on niin paljon valoa koko ajan. Niin. Hyvä. Tämä oli meidän lämmittely. Se oli Levin nimi. Tämä paikan nimi oli Levi. Levi on Lapissa. Lapissa, joo. Joo, kyllä. Levi on Lapissa ja siellä on tosi paljon samanlaisia. Se Levi on hiihtokeskus, eli sinne paljon turistit menevät. Mutta
Se on yksi paikka monista. Joo, hypätään nyt näiden yli ja otetaan, mä otankin täältä. Tämä on nyt sisunautista, koska tässä oli kivoja tehtäviä, niin otetaan reagointitehtäviä. Ja nyt tässä on 6 tehtävää ja sä voit katsoa aina yksi tehtävä kerrallaan ja ehkä sano Gwendoline, jos et halua tai et voi puhua, niin mä en kysy sinulta, mutta jos voit puhua, niin katso numero yksi. Eli sä olet muuttanut ja sulla on tosi paljon erilaisia roskia ja sä haluat soittaa kaatopaikalle ja sä kerrot, että mitä jätettä, mitä erilaista roskaa sulla on ja sä haluat kysyä neuvoa, mitä niille pitää tehdä. Sä soitat mulle ja sulla on noin 30 minuuttia aikaa puhua. Mitä sanot? Katsotaan, onko Gwendoline sillä tavalla, että voi puhua. Jos ymmärrän hyvin. Joo. Mä just muutin uuteen paikan ja mulla okay. on paljon roskia, joka mulla on ihan sama. Joo, mulla on ihan sama tilanne. Okei. Okay. No niin, mutta nyt okay. mä oon kaatopaikalla, niin mitä sä sanot? Moi. Olen Gwendoline. Soitasin, kun mä just muutin tää paikalla ja mulla on tällä hetkellä paljon roskia. Ja en tiedä, mihin mä voin laita ja miten mä voin laitella. Voisitko neuvoa minua? Kiitos. Mihin mä laitan ne? Voisitko neuvoa minua? Hei, Gwendoline, sanoitko sä myös, että mihin mä laitan ne niin, tai miten mä lajittelen? Käytitkö sanaa lajitella? Joo, mä kautan molemmat, mihin mä laitan tai miten mä voin lajitella. Joo, miten mä voin lajitella. Toi on hyvä sana, toi lajitella. Ja tää on nyt Osama ja Veera, kun valmistaudutte testiin, niin juuri tällaiset vähän spesiaalit sanat nostavat sitä teidän taitotasoa vähän ylemmäs, niin kannattaa aina, jos tiedät jonkun vähän erilaisen sanan, niin se on ihan hyvä sitäkin sitten käyttää. No, Osama. Joo, sulle tulee toi 2. Ja tiedätkö, mikä on kansallispuisto? National Park. Kyllä. Ja sä olet nyt kansallispuistossa. Joo. Ja sua vastaan tulee ryhmä ja ne meluaa tosi paljon. Ehkä siellä on musiikkia, ehkä he ovat humalassa ja he heittävät roskia joka paikkaan. Ja en tiedä sanoisitko, moni ei sano mitään, mutta voi olla vihainen, mutta nyt sä olet rohkea ja sä sanot heille jotakin. Mitä puhut? Ei, älä heitä roskit ja älä olla likainen ja nyt alkaa kerätä sun roskia pois ja laita se paikka. Paikalleen, joo. Tai, roskin paikka. Se on niin, joo, se voisi olla niinku ehkä oikeaan paikkaan tai roskikseen. Joo. Älä heitä roskia ja älä likasta täällä. Se on jo lain vastaista, laki kieltää sen ja nyt ala heti kerätä sun roskat pois ja laita ne oikeaan paikkaan tai roskikseen. Joo. Se on hyvä. Ja Veera, sulla on numero 3. Sä olet nähnyt jonkun ihan erikoisen, ei,
ei-tavallisen eläimen. Sä voit itse ideoida, mikä eläin se on, kun sä menet töihin, työmatkalla. Ja mä olen sun kollega töissä. Jostain syystä siellä on nyt suomenkielisiä kollegoita. Niin mitä sä sanot? Joo, moi. Minä näin tänään kukarme. Se on yllätys minulle, koska minä en näe täällä kukarmea. Minä ajattelin mennä kaukana, koska minä en halua tukarmea pura minua. Joo. Ja niinhän sulla varmaan työmatkalla ei ole kumisaappaat jalassa, että sä voisit suojella. Joo. Kyllä, se oli yllätys mulle, koska en ole koskaan aikaisemmin nähnyt täällä käärmettä. Mä ajattelen, että mä menen kauas, koska en halua, että käärme puree minua. Hyvä. Nyt mä puhdistan tämän, eli tämä oli nopea reaktio, tilanne. Seuraava tehtävä on joko kertominen tai mielipide, ja nyt sä saat valita. Tässä on nyt itse asiassa, täällä on vielä yksi, kun mä vähän avaan tätä, niin saat, kertominen on 1,5 minuuttia. Sun pitää kertoa storytelling, sun pitää kertoa jotakin, valitse A tai B tai C. Tai sitten täällä on mielipide, 3 varianttia. Ilmastonmuutos, mitä ajattelet? Pitäisikö lasten olla enemmän ulkona koulussa? Ja onko parempi asua kaupungissa tai maalla? Niin saat valita 1 kertomisen tai 1 mielipiteen. Mielipide on 2 minuuttia. Kertominen on 1,5 minuuttia, niin kun löydät itsellesi sopivan, niin voidaan aloittaa. Mä otan täältä ihan kellosta aikaa teille sitten, niin mikäs? Voisitko nauttaa se valikoima, eli se kaikki kysymys. Voisiko nauttaa, että mä voin nauttaa se? Tämä viimeinen. Tarkoitan kertominen. Voisiko nauttaa kaikki valikoima? Tarkoitatko, että vähän isompi, näinkö? Joo, mä en näe mitään. Vai? Joo. Eikö sä näe? En. Eikö muutkaan näe? Näkyykö? Joo, nyt. Okei, okay. Joo, okei. Okay. Eli haluatko Gwendoline jonkun näistä? Ja nämä kysymykset tässä on sellaisia tips, ne on apukysymyksiä, eli ei ole pakko vastata näihin kaikkiin, mutta ne auttaa puhumista. Miten sä liikut luonnossa? Mitä ajattelet Suomen säästä? Mitä ajattelet matkailusta Suomessa? Kaikki on vähän vaikea. Mä mietin. No. Mä haluaisin. Joo, Veera haluaa aloittaa. Minkä otat? A.
luonnossa liikkuminen, joo. Nyt mä laitan Gwendoline tämän vähän pienemmäksi, että mä pääsen kirjoittamaan tuonne, niin nyt pääsette tuossa. Joo, Veera voi aloittaa ja mä laitan täältä sulle kellon päälle, eli voit aloittaa. Aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Minä tykkään kävellä puistossa ja puistossa vapaana aika, koska metsässä tai puistossa ihmiselle terveyksiä. Puistossa on kävellä ihmiselle. Metsässä stressinoja reita puistua laskemalla vene pane ja vene paine laske. Metsässä on rauhallinen ja ilma on puhdas, koska puhdas se on vaikuttaa. Joo. Aika loppu, mutta sä saat sanoa lauseen vielä loppuun, eli se vaikuttaa, mihin se vaikuttaa? Vaikuttaa terveyksiin. Siis. Joo. Joo, se vaikuttaa terveyteen. Hyvin. Terveyteen, joo. Hyvin. Hyvin tai positiivisesti. Joo, kiitos. Joo, se vaikuttaa terveyteen hyvin tai positiivisesti ja metsässä on helppo hengittää, on hyvä keuhkoille myös. Joo, tosi hyvä, kiitos. Kiitos paljon. Se oli ensimmäinen. Onko Osama, oletko miettinyt, mistä haluat puhua? Joo, mulla ei ole paljon. Mä voin puhua molemmilla isäaloissa, Suomen sää tai matkailu Suomessa. Joo. No puhu matkailusta. Okei. Mä laitan sulle kellon päälle, niin aloita, ole hyvä. Mä tykkään mennä Suomen kylään, koska siellä on tosi paljon järviä ja voi päästä uida ja saunaa ja voi joskus kautta veneä mennä järvin keskellä ja voi olla kaverin kanssa ja mitä se oli, kalastuminen, kalastaa, joo, ja voi kalastaa ja samaan aikaan voi jatkaa päivänä levätä tai mennä ja pelaamaan kaverin kanssa jalkapalloa. Ja se on tosi kaunista ja mieli rentautua, koska siellä ei ole melu, ei ole tosi paljon ihmisiä. Ja se on joku asia, että mä tykkään ja neuvon kaikkea, jos sä haluat katsoa oikein Suomen. Mm. Vielä voit jatkaa vähän se. Ja jos sulla on aika, sitten sä voit mennä syksyllä taas kodan ja alkaa poimia marjoja tai yritä löytää sieniä ja sä voit mennä samaan aikaan sun koiran, jos sulla on joku lemmikko, sä voit kautta se ja mennä lenkille. Hyvä. Nyt on aika. Joo, eli voit samalla viedä lemmikin ulos. Joo, lemmik, joo. Ulos tai lenkille. Joo, okei.
Eli mä tykkään mennä Suomeen. Mikä tää oli? Kylään? Kylään, joo. Suomen kylä. Mm. Tarkoitatko like, niinku maaseudulle vai? I mean like the countryside. Mm, joo, ehkä Suomen niinku maalle voisi olla parempi. Maa. Okay. Koska tota se kylä, joo, se pieni kaupunki kylä, niin okay. Se on ehkä se on vähän ehkä semmonen niinku vanha sana, että se sitä ei ihan hirveän paljon käytetä, että kun mä sanon, että mä menen kylään, niin mä ymmärrän, että no niin, mä menen visiitille mun ystävän kotiin. Niin toi on ehkä parempi sanoa niin kuin maalle tai maaseudulle. Ja siellä on paljon järviä, voi uida, mennä saunaan, voi veneillä, voi soutaa veneellä, voi olla kaverien kanssa kalastaa. Ja koska sä rentoudut, niin sit sulla on energiaa vielä mennä pelaamaan kaverin kanssa. Sanotko sä, kaveri, kun sä pelaat jalkapalloa, niin sanotko, joo, sanotko sä jalkapalloa jalista tai futista? Futista, joo. Tää vähän riippuu, koska sä asut Pohjois-Suomessa, niin ei kun, joo, oliko se niin? Mä asun Keski-Suomessa. Keski-Suomessa, niin. Joo, mutta joskus mä asun ennen Mikkelissä, niin takia mulla on yksi porukka siellä. Niin, joo. Ja ei ole melua, koska ei ole paljon ihmisiä. Ja tämän neuvon mä annan kaikille, jotka haluaa tutustua Suomeen. Mä ajattelen, että tää on aika kiva tässä. Se on, koska se on fakta. Niin, ja sit sä vähän nostat sitä, myöskin sitä abstraktiotasoa, että tässä sä puhut niin kuin sun omasta. Niin. Oma experience, oma kokemus, ja sitten sä kerrot vähän niin kuin muista ihmisistä, ja sä viet sen vähän niin kuin sinne, ehkä niin kuin myös sä voit sanoa, niin kuin annat neuvon niille ihmisille, jotka organisoi turisteille tapahtumia, niin mä annan neuvon, koska se on oikeasti sun mielestä hyvä juttu. Ja syksyllä voi poimia marjoja sieniä. Joo. Tosi hyvä. Kiitoksia. Haluatko Gwendoline vielä sanoa? Joo, mä voin kokeilla B. Okei. Suomen sää. Hyvä. Mä laitan ton vähän alemmas, niin aloita, ole hyvä. Minusta Suomen sää on erilainen sää. Siksi. Siksi kaikki puhutaan sitä usein. Suomen sää minusta voi olla sellainen sää, joka voi muuttua heti. Esimerkiksi kesä on ihan luhut ja kuume. Ja tosi heti tulee syksy. Ja joskus ihmiset ei nautimaan kesä ja sitten tulee syksy heti. Ja syksy voi nauta ihan hyvä ja kaunis, mutta silti se on kylmä. Siis se ei siitä pitää pukea hyvin. Ja sen heti tulee talvi. Ja talvi on erilainen. Talvi on erilainen sää, varsinkin maahanmuuttaja. Se tuli shokista esimerkiksi minua. Myös tämän ensimmäinen aika, kun olen Suomessa. Se on iso shokki minua. Kun minun kotimaassa on tosi kuuma. Kiitos. Hyvä. Nyt on 1,5 minuuttia. Se meni tosi nopeasti, mutta saat sanoa tämän lauseen loppuun, jos haluat vielä. Tai onko joku tärkeä asia? Ei enää nyt. Mä unohdin sen, mitä mä haluan sanoa. No niin. Ei haittaa. Joo, hyvä. Kiitos. Ja Suomessa on erilaisia säitä. Tai sitten ehkä helpompi tapa voisi olla sanoa tämä, että Suomessa säät vaihtelee tosi paljon, ne vaihtuu jatkuvasti. Ja tämä oli ihan hyvä idea,
Mä en ole ajatellut, mä olen vaan niin kuin miettinyt, että miksi Suomessa ihmiset puhuu aina säästä, mutta varmaan juuri siksi, että sä et koskaan tiedä, sun täytyy aina katsoa ikkunasta ulos, mitä sä laitat päälle ja puet vaatteita. Se muuttuu nopeasti, sun täytyy varautua, sulla täytyy olla, jos sä olet viikon matkalla Suomessa, niin täytyy olla ehkä 4 erilaista vaatetyyppiä. Pitää olla sun kanssa kesä, talvi, syksy, kaikki. Kyllä joo, ja se on niin monta kertaa, jos on lapsiperhe ja lapset kasvaa tosi tosi nopeasti, niin hirveästi menee Suomessa rahaa vaatteisiin. No, totta, se on kallista. Joo, aina täytyy varautua eri vuoden aika. Ja joo, nopeasti tulee syksy. Suomen kesä on lyhyt ja joskus kuuma ja ihmiset ei ehkä ehdi edes nauttia siitä, kun se on jo loppu. Ja joo, on kaunis syksy, mutta silti tulee kylmä. Sulla on, Gwendoline, tosi hyviä sanoja, että toi silti, sulla on hyvä sanavarasto, että tää on aika harvoin olen kuullut, mun opiskelijat osaa käyttää esimerkiksi sanaa silti. Kuitenkin. Okay. Joo, hyvä sana. Vähän erilainen. Ja talvi tulee nopeasti. Se voi olla shokki. Joo. Joo, sä et tiennyt etukäteen, mitä tulee. Voiko sitten vaihtaa ja alkaa sanoa, ja mulla on joku pieni tippi tai neuvo, jos sä haluat tehdä suomalaisia ystäviä, se kannattaa tehdä se kesällä, koska sitten kaikki naurataan. Ja se on totta, varmaan. Ja talvella suomalaiset on omissa kerrostaloissa, palelee siellä yksin. Älä sano sitten kenelläkään, moi. Joo, näin on. Se on ihan joo, hyvä vihje, että kesällä ole aktiivinen, niin silloin saat kavereita. Joo, ja keväällä ihmiset alkaa, kasvojen ilmeet on ihan erilaiset, että sä, kun sä kävelet, niin monet hymyilee. Ja hyvä. Kiitos, kun olit mukana tänään ja nyt on myöhä ilta. Menetkö nukkumaan kohta? Joo. Ei vielä. Joo. On pari tehtäviä, pitää tehdä se sitten. Joo. Sama juttu, mulla on vielä pari hommaa ennen kuin lähden toimistolta kotiin. Mutta oikein mukavaa. Viikonloppua on pimeää, mutta kyllä se varmaan kuukausi kaksi, niin sitten alkaa valoa taas tulla. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. Hei hei. Hei hei. Nähdään taas. Nähdään. Moi. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.